sanoisin, että eihän ole mitään järkeä tarkastella markkinataloutta ikään kuin erikseen itsessään. Koska markkinataloutta ei voi olla olemassa ilman julkista valtaa. Me tarvitsemme ehdottomasti julkisen vallan, joka luo puitteet. Me tarvitsemme yövartijavaltion. Se tarkoittaa sitä, että luodaan markkinataloudelle edellytykset. Tarkoittaa lakijärjestys, omistusoikeuden suoja, rahajärjestelmä, kilpailun puitteet, määrätyt kollektiiviset hyödykkeet. Tästä kaikki on täysin samaa mieltä. En ole kuullut kenenkään. Tai jotkut anarkistit voivat kenties asettua vastustamaan. Mutta sen lisäksi niin valtio on laajemmin koneisto, jonka avulla me pyrimme hoitamaan asioita yhdessä, ja tavoite on silloin jossain mielessä yhteiskunnan hyvän edistäminen. Ja mä itse olen aina ajatellut tätä kysymystä siitä, että no mikä on silloin se ikään kuin eettinen lähtökohta, niin mulla on aina mielessä tämä makroteorian suuri oppi-isä tai perustaja John Maynard Keynes, joka tosiaan on kirjoittanut hyvin vähän filosofiasta, enkä tämä, minkä mä nyt viittaan, niin en tiedä oikein, mistä se löytyy. Luultavasti kirjoituksesta An Essay on the Possibilities of Our Grandchildren, joka on ihan kiinnostava essee. Ja hän sinänsä oli hyvin perehtynyt filosofiaan, hän kirjoitti väitöskirjansa muistaakseni, Treatise on Probability, taisi olla filosofian alaa kuuluvaa. Ja hän on hyviä ystäviä, hän oli muun muassa Bertrand Russell ja Ludwig Wittgenstein, että kyllä hän oli sinänsä hyvin perillä, mutta ei kirjoittanut juurikaan kuitenkaan filosofiasta ja ainakaan moraalista. Mutta hän sanoo siinä, muistaakseni essee, Possibilities of a Grandchildren, että hyvä yhteiskunta on sellainen, jossa on paljon yksilön vapautta, talouden tehokkuutta ja oikeudenmukaisuutta. Hän ei hirveän paljon näitä ikään kuin selosteli, mutta mä tulkitsen niin, että talouden tehokkuutta, sitä me haluamme. Ja se voi tulkita niin, että se on tätä parempaa optimaalisuutta, mutta kyllä se voi tulkita yksinkertaisemminkin niin, että meillä on korkea työllisyysaste tai ainakin työllistymismahdollisuuksia, jos ihmiset haluavat niihin tarttua. Ja toisaalta työn tuottavuus on korkea niin, että you can deliver a lot of goods and services sillä panostuksella, joten jää aikaa vapaa-aikaa. Se on yksi aspekti. Toinen tämä yksilön vapaus, niin se voidaan tulkita negatiivisena vapautena, vapautena rajoituksista, mutta myöskin positiivisemmassa hengessä, että on mahdollisuuksia, joita ikään kuin luomme edellytyksiä ihmisille elää rikas elämä ja pärjätä taloudessa. Ja sitten on tämä oikeudenmukaisuus, joka nyt sitten tarkoittaa varmaan jossain mielessä tasa-arvoa. Voi tarkoittaa tasa-arvoa siinä mielessä, että kaikille luodaan hyviä mahdollisuuksia selvitä yhteiskunnassa, tai se voi tarkoittaa sitä, että sen jälkeen, kun se elämän arvapeli on pelattu, niin autetaan niitä, joiden kävi huonosti. Eli se voi olla tällaista ex post tulojen tasausta, tai se voi olla ex ante edellytysten tasaamista yksilöiden kesken. Ja kyllä minusta sille voidaan antaa järkevää sisältöä. Voi kysyä, että onko nämä tavoitteet keskenään ristiriitaisia. Mä palaan siihen hetken kuluttua. Mutta totean ensinnäkin, että mä uskon, että tämä, ja mä en voi sitä kovin paljon syventää, mutta mä uskon, että tämä on varmaan yhteensopiva jollain tavalla John Rawlsin periaatteiden kanssa. Ja myöskin sen kanssa, mitä MRT ja sen on kirjoittanut. Ainoa, mikä mä koen vähän ongelmalliseksi, ja joku varmaan osaa sitä vielä paremmin, mutta että kun se John Rawlsin preferenssifunktio, niin sanoiko se meidän leksiograafinen, tai toisin sanoen hän korostaa sitä, että vapaus on yli kaiken muun, että se on se ensimmäinen periaate, yhtäläisten vapauksien periaate, jota ei saa rikkoa. Vasta sen jälkeen voidaan keskustella sitten tulojen tasaamisesta ja muista, jotka on sitten ne kakkosperiaatteen aiheita. Minusta jos tämä tulkitaan hyvin tiukasti tämä ykkösperiaate ja negatiivisessa hengessä, muun muassa korostetaan omistusoikeutta ja sen ikään kuin suojaamista, niin silloin lopputuloksena kyllä voisi olla suurin piirtein sen kaltainen yhteiskunta, jota Robert Nozick on luonnehtinut, ja just se ei oikein ole sitä, mitä meidän ehkä olisi minun mielestäni syytä hakea. Mutta noin jossain yleisessä mielessä mä uskon, että tämä, mitä mä vaan sanoin, tehokkuus, vapaus, oikeudenmukaisuus, niin on ihan hyödyllinen lähtökohta. Ja sen avulla sanoisin, että kun ekonomistikunta on hyvin laajasti käsitellyt markkinatalouden tai sitä, että millä tavalla me tarvitsemme julkista valtaa korjaamaan markkinatalouden epäonnistumisia, täydentämään markkinataloutta siellä, missä se ei tuota sitä, mitä me kansalaisina haluamme, eli me tarvitsemme yövartijan lisäksi hyvinvointivaltio. Siellä on monta eri syytä. Yksi on ulkoisvaikutukset taloudellisissa liiketoimissa, eli vaikutukset kolmansiin osapuoliin, jotka ei tule markkinoilla huomioon otetuiksi. Tähän voi pyrkiä vaikuttamaan säätelyllä, veroilla tai tukiaisilla.
Ja tämä voi koskea siis ympäristöä, se voi koskea koulutusta, terveydenhuollossa. Monessa toiminnassa voidaan arvioida olevan tällaisia ulkoisvaikutuksia, joita markkinat eivät ota huomioon. Voi olla kysymys luonnollisista monopoleista, skaalaitujen sellaisista vaikutuksista. Voi olla kysymys informaatio-ongelmista, siitä, että ihmiset on myoppisia tai että meillä on tällainen adverse selection, epäsymmetrisen informaation seurauksena määrätyillä markkinoilla, mikä on hyvin tavallinen ongelma ja erittäin merkittävä ja keskeinen ongelma, minkä takia muun muassa vakuutusalalla usein on niin, että ei synny yksityisten markkinoiden toimesta kelvollisia tuotteita. Paternalismi voi olla yksi motiivi joskus. Vakauden turvaaminen on tietysti John Maynard Keynesin nimeä, kun se mainitsee, on kysymys siitä, että me tarvitsemme talouspolitiikkaa, joka pyrkii vaikuttamaan siihen, että kehitys on vakaata, koska muuten ihmiset joutuu työttömyksiin ja yritykset menee konkurssiin ja siitä seuraa inhimillistä kärsimystä. Ei se vaadi erityisen kummallisia perusteluja. Me tarvitsemme myöskin rahoitusjärjestelmän säätelyä, muuten tapahtuu sellaista, mitä on tapahtunut Kosovo viime vuosien aikana ja mikä on heittänyt maailman taloutta sinne sun tänne. Ja loppujen lopuksi tulojako, mitä mä aikaisemmin jo korostin, että markkinatalous on tehokas, mutta se ei turvaa, että tulojako olisi jollain tavalla säilynyt. Se tulojako voi olla absoluuttisesti mitä tahansa. Kaikki tulot menee yhdelle ja kaikki muut on rutiköyhiä. On täysin mahdollinen markkinatalous lopputulos. Sitä me emme hyväksy. Meillä on eriasteisia ambitioita tulojen tasaamisen suhteen. Jotkut on egalitaristisia, toiset on libertaristeja ja nämä ääripäiden välillä löytyy sitten monta vaihtoehtoa. Joka tapauksessa sanoisin, että ainakin tällaisen pohjoismaisen ekonomistin vastaus kysymykseen, tähän moraalikysymykseen, on laajasti ottaen se, että markkinatalous itsessään olisi kauhistus, mutta yhdistettynä hyvinvointivaltioon se voi olla järkevä kokonaisuus. Että kuten Lionel Jospin kerran sanoi, niin me haluamme markkinatalouden, mutta ei ne markkinayhteiskuntaa. No sitten on kysymys siitä, että onko tällainen ristiriitoja näiden tavoitteiden välillä, ja toteaisin siinä, että jos me puhumme tehokkuudesta ja oikeudenmukaisuudesta, siellä usein ei ole ristiriitaa. Jos meillä on esimerkiksi kattava terveydenhuoltojärjestelmä, jos meillä on peruskoulu, jos meillä on sitova työeläkejärjestelmä, niin voi vallan hyvin olla, että itse asiassa se lisää talouden tehokkuutta ja se on myöskin solidaarinen ratkaisu, joka tarkoittaa sitä, että ainakin vähän niin varainen väki niin saa paremman lopputuloman kuin uutenlaisia asioita. Larry Summers, joka ei ole mikään sosialisti, sanoi kerran yhdessä haastattelussa, että to have collective solutions for unemployment insurance, health insurance, pension insurance, that's not only about solidarity, it's good for business. Millä hän tarkoitti sitä, että kun ihmiset haluaa kuitenkin määrättyä turvaa, niin voi olla, että tällaiset kollektiiviset lakisääteiset ratkaisut ovat kustannustehokas tapa tuottaa sitä, mitä ihmiset todella haluavat. Ja silloin ei synny mitään ristiriitaa tehokkuuden ja oikeudenmukaisuuden välillä. Siinä syntyy kuitenkin potentiaalisesti ristiriita vapauden kanssa. Ja Milton Friedman esimerkiksi korostaa, että pakollinen lakisääteinen eläkejärjestelmä, sellainen kuin meidän työeläkejärjestelmä, on hämmillistään kauhistus, koska se on ihmisen vapauden riistoa, koska hän itse ei saa valita eläkejärjestelmäänsä. Ja näin asia voidaan katsoa, ja se, joka korostaa pelkästään vapautta tässä negatiivisessa mielessä, niin voi sellaiseen johtopäätökseen päätyä, mutta useimmat niistä eivät. Tässä yhteydessä täytyy ehkä kuitenkin lisätä se varoitus, että ne, jotka suhtautuvat taas toisin tähän asiaan, niin he näkevät, ja siitä on syytä muistuttaa, että julkinen valta, vaikka se potentiaalisesti voi täydentää ja korvata markkinoita, korjata sen etäonnistumisia, ja näin ollen se kokonaisuus, se sosioekonominen malli, jossa on markkinataloutta, hyvinvointivaltiota, siitä voi tulla järkevä kokonaisuus, mutta voi siinä käydä myöskin niin, että julkisen vallan kautta ajetaan erityisetuja, koska lobbarit on ahkeria, tuhlataan varoja, koska byrokratia on sellaista, kannustetaan laiskuuteen, koska annetaan kannustimia ihmisille elätä muiden varoilla, siirretään maksutaakkaa tuleville sukupolville ajamalla jatkuvasti suuria budjettialijäämiä ja heikennetään yksityistä vastuunottoa, että syntyy eri tavalla tällaista moraalikatoa. Ja tästähän on tällainen public choice näkökulma ja laaja kirjallisuus, joka nimenomaan tätä analysoi ja pohtii. Ja kyllä se on miettimisen arvoinen asia, vaikka ei menisi niin pitkälle kuin sen keskeinen edustaja, novelisti James Buchanan, joka yhdessä yhteydessä kirjoittaa näin, että much of the moral rot that we observe in both private and public behavior is traceable to the exaggerated size of the public sector. Ja näin hän sanoi parikymmentä vuotta sitten, jolloin julkinen sektori USA:ssa kuitenkin oli aika lailla pieni. Joten kyllähän tästä asiasta voi hyvin erilaisia johtopäätöksiä päätyä, mutta näillä main me näemme hyviä perusteluja sille, että julkisella vallalla on suhteellisen laaja vastuu
todettava myöskin, että on jo, tässä ei aika salli sitä, mutta julkisen sektorin rahoitushan voi monestakin eri syystä olla aika hankala ongelma. Tähän liittyy demografia, liittyy niin sanottu Baumolin tauti ja globalisaatio ja monta muuta seikkaa. Jätän ne sikseen ja totean, että kuten äsken sanoin, että voidaan katsoa, että hyvinvointivaltio rajoittaa vapautta, koska sehän perustuu kyllä. Se on sanottava hyvin pitkälle pakollisuuden periaatteeseen. Ja tässä tullaan juuri siihen Friedmanin vastaväitteeseen. Mutta siitä huolimatta, niin monihan meistä päätyy siihen arvioon, että hyvinvointivaltio ja sosioekonominen malli, pohjoismainen malli, whatever name it is, itse asiassa kuitenkin täyttää monia vaatimuksia. Meillä on paljon kansainvälisiä vertailuja, joissa eri dimensioissa on rankattu eri sosioekonomisia järjestelmiä, eri maiden suoriutumista, ja Pohjoismaathan lähes poikkeuksetta päätyy sinne mitalisijoille. Mä en nyt tätä maasta monessa muussa yhteydessä käsitellyt laajemmin, vaan ehkä mä lopuksi sanoisin jonkun asian tästä mikromoraalista, kuten mä sanoisin, että siitä, mitä mä äsken olen sanonut, minusta vähän seuraa, että hyvässä yhteiskunnassa niin yritys ei ole riistäjä, vaan se on avaintekijä aineellisen hyvinvoinnin luomiseksi, jota tarvitaan sosiaaliturvan ja korkeakulttuurin rahoittamiseksi ja monen muunkin. Tässä voidaan jollain tavalla erottaa ikään kuin talous ja politiikka aika pitkään. Ja yrityksen johdon ei tavallaan tarvitse nukkua yönsä huonosti, vaan hän voi kyllä rauhassa keskittyä tehokkuuteen ja kannattavuuteen ja jättää sitten se arvokeskustelu muille kansalaisille ja poliittisille järjestelmille. Teoriassa, periaatteessa, jos kaikki loksahtaisi kohdalle, näin voisi ajatella. Mutta todellisuus on tietysti toisenlainen. Ei se ole ihan näin. Mutta mä muistutan tässä, että Friedman käsitys siellä, jos hänen viittaa, oli, että the business, of business is business. Nimenomaan, että se on juuri se, mitä yritystä pitää tehdä. Mutta se, että tämä ei todellisuudessa käy, niin se johtuu siitä, että yrityksen toiminta voi esimerkiksi aiheuttaa ympäristöhaittoja. No me voidaan sanoa, että se pitäisi voida lainsäädännöllä, tukiaisilla, verotuksella, säätelyllä, mutta eihän lakia voida kirjoittaa niin, että ne on ikään kuin korjaamassa säätelemässä jokaista tilannetta ajatellen, vaan useinkin joudutaan käyttämään tilannekohtaista harkintaa. Ja siksi on tärkeää, että yritys ei ainoastaan noudata lakeja ja asetuksia, vaan sillä on paljon pidemmälle menevää vastuuta, muun muassa ympäristöstä, ja silloin siltä vaaditaan sellaista moraalia, että se ikään kuin hyväksyy tämän kaltaisen vastuun. Tällaisia ongelmia liittyy myöskin henkilöstövähennyksiin saneerausten yhteydessä. Ne voi olla välttämättömiä, ne voi olla ikään kuin järjestelmän kannalta hyväksyttäviä, mutta kyllä ne saattaa myöskin olla eettisesti pulmallisia olosuhteista ja menettelytavoista riippuen. Meillä on paljon esimerkkejä siitä, että on ollut kaikkien kannalta surullista, että pankkien toimijat, niin johto kuin meklarit ja muut, ovat käyttäytyneet suorastaan rikollisesti ja joka tapauksessa moraalittomasti sysäämällä asiakkaille sellaisia riskejä, joita asiakkaat eivät ole ymmärtäneet. Kaikissa näissä mä sanoisin, että se, että on kansalaiskeskustelua, kansalaisjärjestöjä, sosiaalinen media, niin kaikki tämä voi ikään kuin auttaa näiden asioiden saamisessa paremmalle tolalle, koska yrityksellä kannattaa tietysti sen maine ja brändi on äärimmäisen tärkeä. Voidaan edelleen puhua johdon palkitsemisjärjestelmistä ja tämän kaltaista asioista, jotka jälleen mä jättäisin hyvin pitkälle omistajien, omistajien toimivan johdon väliseksi asiaksi. Se markkinatalous ne tekee, niitä ratkaisuja mitä tekee, eikä minä aio lähteä siitä moralisoimaan. Mutta kieltämättä, jos yritysjohdon palkkaratkaisut on aivan silmittömiä, niin niistä voi olla haittaa. Nämä bonusjärjestelmät ovat joskus kannustaneet liiallisia riskinottoa. Ja kyllä voi aiheuttaa ongelmia siinä yhteiskunnassa keskustelussa, jossa samanaikaisesti vaaditaan erittäin merkittävää palkkamarkkia. Että kyllä siinä ongelmia tulee vastaan. Mutta on paljon tämän kaltaisia, joista voisi puhua, mutta en syvennästä totean vielä vain, että se on myöskin totta kai niin, että ihmisten moraalikäsitykset, vaikka minä en lähtisi preskriboimaan, koska en katso, että minulla on valtuuksia, vaikuttaa taloustoimien käyttäytymiseen ja se vaikuttaa siihen, kuinka hyvin talous voi toimia. Tämä oli se Max Weberin ajatus silloin, että protestanttinen etiikka on kapitalismin menestyksen salaisuus. Ja tämä on edelleen vilkaan tutkimuksen kohteena. Italialainen professori Tavellini, amerikkalainen professori David Rose ovat kirjoittaneet tuoreitakin kiinnostavia kirjoja The Moral Foundation of Economic Behavior, jossa korostetaan siis, että kulttuurilla ja yhteiskunnassa omaksetuilla moraalisilla arvoilla ja näkemyksillä on suuri merkitys sille, kuinka talous voi menestyä. Ja se on kiistaton asia, että näin on. Mutta tämähän on kuitenkin hieman eri kysymys kuin se, jota käsittelin aikaisemmin. Sitten mä sanon, että minulla olisi yksi teema vielä, joka mä jätän, koska yksi, mistä on myöskin mielenkiintoista pohtia, ja siitä on
myöskin siitä tuore kirja Michael Sandelin, joka on professori Harvardissa, joka puhuu siitä, että onko tämä jatkuva asioiden kaupallistuminen arveluttava kehitys, kun kaikki on nyt kaupan. Enemmän tämä on nimenomaan Yhdysvalloissa hyvin tavanomaista, että ikään kuin syntyy innovaatioita, jotka kautta yhä suurempi osa elämästä on ostettavissa ja myytävissä, ja hän pohdiskelee sen seurauksia ja ajattelee, että se johtaa moraalin rapautumiseen. Mutta siihen nyt ei syventyä tässä, vaan lopetamme tämän yhteen. Se, mitä me ollaan halunnut saada sanotuksi, josta ensimmäinen asia on se, että normatiivinen taloustiede tai hyvinvoinnin taloustiede, welfare economics, on moraaliselta sisällöltään köyhä syystä, jota kävi läpi. Se on jokseenkin käyttökelvoton lähestymistapa talouden eettisten kysymysten arvioimiseen. Toiseksi, että markkinatalouden etuna, ja minusta se on suuri etu, on, että se sallii tehokkuuden ja vapauden yhdistämisen, mutta ei se turvaa oikeudenmukaisuutta, ei se itsessään täytä mitään eettisiä vaatimuksia, joita haluamme asettaa yli sen vapauden. Ja kolmanneksi, hyvinvointivaltio ja pohjoismainen malli, joka itse asiassa on laajempi käsite kuin hyvinvointimalli, sen etuna on, että se yhdistää sosiaalista oikeudenmukaisuutta ja markkinatalouden tehokkuutta vapauteen, jos nämä termit ymmärretään oikein. Ja minusta eettisiä lähtökohtia tälle luultavasti voidaan kehittää ja on kehitetty muun muassa John Rawlsin ja Anattaja Sennin filosofisista pohdinnoista, vaikka nyt viittasin lähinnä Keynesin lauseeseen. Neljänneksi, että kulttuuri ja siihen sisältyvät ihmisen moraalikäsitykset vaikuttaa tietysti monella tapaa ja merkittävästi talouden menestykseen. Mutta mä luulen, että mä oon käyttänyt enemmänkin kuin se aika, johon käytettävissä, että mä luotetaan tähän. Ajateltiin nyt tämä niin, että otetaan tässä pari-kolme nopeata kysymystä ja sitten vielä molempien esitelmien jälkeen voidaan lyhyesti keskustella kummankin esityksen teemoista. Eli nyt voi kysyä nopeasti, jos on jotakin suoraan tähän esitelmään liittyen. Siellä takana oli ensin. Olet Helsingin yliopistosta. Kysyisin sinulta, että kun sä oot etsimässä tällaista balanssia markkinatalouden ja sitten muiden hyveiden, jotka yhteiskunta voi tuottaa välillä, niin miten sä näkisit, että onko Suomen tilanne hyvä tässä balanssissa? Pitäisikö meidän kumpaan suuntaan sitä adjustata? Joo, mä sanoisin, että mehän yleisesti on sitä mieltä, että tämä pohjoismainen malli on erittäin hyvä. Sen ominaispiirre jollain tavalla on, että ensinnäkin meillä on tietysti sekatalous. Me haluamme sekä markkinataloutta että hyvinvointivaltiota, ja me jopa uskomme, että ne ikään kuin on hyvinkin yhdistettävissä. Että ei ole tavallaan tällainen trade-off. Mutta onhan meillä ongelmia. Voisi sanoa, että itse mallilla ei ole ongelmia, koska esimerkiksi Ruotsissa ja Tanskassa tilanne näyttää olevan aivan hyvin hallinnassa. En mä Suomessakaan lähtisi mihinkään, täällä joku puhuu hyvinvointivaltio 2.0, ikään kuin kysymys siitä, että meidän täytyy panna se täysin uusiksi. Minusta ei ole kysymys siitä. Mutta on kysymys siitä, että täytyy tehdä jotain rukkauksia. Ja niistä ehkä keskeinen on koskee juuri tätä työhön osallistumista, josta Juhana Vartiainen ja minä ja moni muu on nyt saarnannut tässä vuosikausia, jossa, siis, joka on ristiriidassa sen kanssa, mitä monet nuoret sanoo, jotka sanoo, että pitäisi voida downshift. Ja ikään kuin tehdä vähemmän, ja ei tätä krääsää pitäisi olla tuottamassa, ja tällaisessa työelämässä ihan ok, minusta kasvilla pitäisi olla immateriaalisempi sisältö, mutta kyllä tosiasia on kuitenkin, että jos me haluamme illetä, että sinä voit kyllä downshiftata, ja mä sallin, minusta jokaisen yksilön pitäisi voida tehdä, sen kun vain neuvottelee työnantajan kanssa, että löytyy joku diili, jossa tehdään vähemmän työtä ja saa vähemmän korvausta. Mutta jos me haluamme myöskin rahoittaa tämä hyvinvointivaltio, niin sitten valitettavasti tosiasia on se, että me tarvitsemme riittävän suuren vedopohjan. Ja näin ollen sanoisinkin juuri, että minusta kyllä työllisyysastetta pitää nostaa ennen kaikkea sillä, että työuria pidennetään. Ja tämä on se keskeinen rukkaus. Ja mä en ymmärrä, että se olisi vaikeaa, kun elämä pidentää, terveellä pidentää, niin voi myöskin olla töissä pidentää ja sillä se homma on hoidettu. Ja silloin minusta tämä on, totta kai jatkuvasti pitää kuitenkin mallia uudistaa. Mä tarkoitan, että kun hyvinvointivaltiossa pitäisi pohtia, kuinka voidaan palvelujen tuotantoa tehostaa, missä, kuinka paljon me tarjoamme, missä kulkee raja ja paljon muutakin. Kyllä, minusta balanssi on suurin piirtein kohdallaan. Joo, oikein mielenkiintoinen alustus oli tähän. Olisin vain yhden kysymyksen esittänyt, että koko maailma odottaa aina Yhdysvaltojen recovery. Ja
ja siellähän on pikkusen erilainen kuin Pohjoismaissa tämä yhteiskunnallinen homma. Niin miksi se on näin, että koko maailma odottaa recoveria Yhdysvalloista, ja joka on ehkä kaukana Pohjoismaista hyvinvointivaltion käsitteistä? Ja miksi me olemme aina, niin kuin koko Eurooppahan on ikään kuin odottamassa sitä, että miten päästäisiin Yhdysvaltojen vetoon? Näinpä se taitaa olla nytkin, niin osittain se liittyy kyllä tähän meidän Euroopan velkakriisiin, joka jäytää meitä ja johtaa siihen, että Eurooppa on ikään kuin juuttunut tällaiseen suloon, josta me emme tahdo oikein päästä ylös. Ja Yhdysvallathan on aina ollut dynaaminen talous, ja silloin on monta vahvuutta, jotka liittyy innovaatioihin, teknologiaan, kasvavaan työvoimaan, markkinan toimivuuteen. Ei sitä voi kiistää. Ja tälläkin hetkellä ja luultavasti Yhdysvallat on elpymässä. Tosin tähän liittyy sitten se pulma, että se Yhdysvaltojen politiikan polarisaatiohan saattaa pahimmillaan johtaa siihen, että koko maailman finanssijärjestelmä ajautuu umpikujaan, koska jos todella siellä on tämä demokraattien ja republikaanien välinen riita tästä velkakatosta, joka oli akuutti tässä pari viikkoa sitten ja tulee olemaan akuutti jälleen helmikuussa. Ja se langittaa kyllä varjoa yli koko Yhdysvallat ja maailmantaloudenkin. Toinen ongelma, joka voidaan nähdä Yhdysvalloissa, on se, että siellähän kyllä tuloerot ja varallisuuserot, tämmöinen eriarvoisuus on kehittymässä suuntaan, joka jossain vaiheessa jollain tavalla aiheuttaa kyllä ongelmia. Mutta, kuten sanottua, yes, Yhdysvallat on dynaaminen markkinatalous, joka on pitkiä aikoja pystynyt parempaan taloudelliseen kehitykseen kuin mihinkä me olemme. Se ei tarkoita, että me haluaisimme välttämättä, että heidän kanssaan vaihtaa osaa, ja täytyy sanoa, että se vaan muistuttaa vielä siitä, että maailmassa on diversiteettiä riittävästi. Yhdysvaltalaiset preferoivat omaa järjestelmää, me omaamme. Mutta olemmeko me siivellä? Ei me siivellä olla. Kyllä me, ei se niin ole, että me olisimme siivellä, mutta kyllä maailmassa on keskinäistä riippuvuutta, ja jos Yhdysvallat elpyy, niin kyllä se auttaa meitä toki myöskin elpymään. Ihan nopea. Joo, lyhyt kommentti. Sanoitte kuuvanne olevanne Metsälä. Sanoitte puhuvanne markkinataloudesta, mutta todellisuudessa tehän kuvasitte kommunismin, eli sosialismin, eli fasismin, eli natsismin SS. Mainitsitte myös useamman kerran sanan vapaus. Eikö ole totta, että vapauden rajat tulevat jokaiselle ihmiselle oikeudenmukaisista kansallisista lainsäädännöistä, sisältäen valtiosopimuksien huomioon ottamisen, ollen tasa-arvoisen samansisältöisiä jokaiselle ihmiselle? Kyllä. Eli nyt tässä vaiheessa siirrytään toiseen esittämään. Joo, kiitos. No kiitos, mä en ole, niin kuin se mainittiin, mä en ole taloustieteilijä, ja toisaalta mä en myöskään pyydetty tässä esitelmää sarjaan toistamaan asioita, joita jokainen voi lukea lehdistä. Niinpä mä tarkastelen tätä kysymystä talouden ja moraalin suhteesta mun oman tutkimusalani, eli aatehistorian näkökulmasta. Mun esityksen keskiössä on 1700-luvun jälkipuoliskolla vaikuttanut skottilainen moraalifilosofi Adam Smith. Motiivin tähän, sitten mä käsittelen Smithia, tarjoaa ensinnäkin se, että vaikka Smith kirjoitti yli 200 vuotta sitten, niin hänellä on edelleen oma pieni roolinsa aikamme talouspoliittisessa keskustelussa, tai keskusteluissa ylipäänsä, niin kuin tässäkin. Siksi Korkmanin esitelmässä tuli jo, kävi ilmi. Nykykeskustelussa Smith mainitaan toistuvasti säätelemättömän markkinatalouden varhaisena apologeettana, jonka keskeinen sanoma voidaan tiivistää esimerkiksi seuraavalla tavalla. Ihmiset ovat itsekkäitä, oman edun tavoittelijoita, jollain luontainen taipumus maksimoida materiaalista vaurauttaan ja myös moraalinen velvollisuus toimia näin. Tätä pyrkimystä tulee valtion toimesta säädellä mahdollisimman vähän, sillä kun yksilöt ja yrittäjät ja yhtiöt pyrkivät maksimoimaan omaa taloudellista hyötyään, asiat sujuvat kenenkään sitä tarkoittamatta ikään kuin näkymättömän käden ohjaamana kaikkien kannalta parhaalla mahdollisella tavalla. Säätelystä vapaassa kilpailussa kukin saa ansioidensa mukaan, ja sen tuloksena syntyvä tulonjako on siksi moraalisesti oikeutettu. No, mä en väitä, että kukaan yksittäinen henkilö ymmärtäisi Smithin sanoman just tällä tavalla, kun mä kuvasin tuossa edellä, mutta nämä kaikki elementit voi helposti löytää esimerkiksi vähän selailemalla internettiä. Tässä on kyseessä semmoinen tämän esityksen retorisiin tarpeisiin koottu kollaasi.
No, tämän tapainen käsitys Smithin ajattelusta ei kuitenkaan kestä lähempää hänen päätöstensä tarkastelua. Ja nämä päätökset on 1799 ilmestynyt moraalituntojen teoria ja 1776 ilmestynyt tutkielma kansojen varallisuuden luonteista ja syistä, josta me jatkossa käytän vakituinen tavan mukaisesti nimitystä kansojen varallisuus. Tälle käsitykselle on aina löytynyt yksittäisiä kriitikoita, mutta laajemmin se on kyseenalaistettu viimeisen noin 40 vuoden aikana aatehistoriallisessa Smith-tutkimuksessa. No, on toki todettava, että Smithin tapa esittää ajatuksiaan oli varsin monipolvinen, eikä modernin tutkimuksen piirissä vallitse minkäänlaista yksimielisyyttä siitä, kuinka hänen kirjoituksensa tulisi ymmärtää. Siitä ollaan kuitenkin suhteellisen yksimielisiä, että edellä kuvattu populaarikäsitys on monessa suhteessa vakavasti harhaanjohtava. No, seuraavassa nyt mun tarkoitus ei kuitenkaan antaa mitään aatehistorian oppituntia, vaan mä tuon esille muutamia Smithin ajattelun piirteitä, jotka vähintään herättää ajatuksia, kun pohditaan markkinatalouden ja moraalin suhdetta koskevia kysymyksiä. Aluksi on kuitenkin huomautettava, että Smith kirjoitti maailmassa, joka poikkesi huomattavasti omastamme. 1700-luvun Britanniassa oli toki jo monia modernin markkinatalouden piirteitä, ja Smith analysoi niitä ehkä tarkemmalla silmällä kuin kukaan hänen aikalaisensa. Mutta Smith ei kuitenkaan tuntenut eikä myöskään ennustanut pian hänen 1790 tapahtuneen kuolemansa jälkeen käyntiin lähtenyttä teollista vallankumousta ja sen mukanaan tuomia yhteiskunnallisia muutoksia. Myös 1800-luvun lopulla ilmautunut suurten osakeyhtiöiden ympärillä pyörivä talouden järjestelmä oli Smithille täysin tuntematon. Niin ikään modernin hyvinvointivaltio ja laajoihin tulonsiirtoihin liittyvät kysymykset oli Smithin mielikuvituksen ulottumattomissa. Mutta tästä ajallisesta etäisyydestä huolimatta Smithin kirjoitukset tarjoavat edelleen hedelmällisiä lähtökohtia talouden ja moraalin suhdetta koskeville kysymyksille ja pohdinnoille. No, nyt yksi tämän edellä kuvatun populaarin Smith-kuvan moraalisista ulottuvuuksista liittyy oletukseen, jonka mukaan Smithin mielestä ihmiset on luonnostaan itsekkäitä taloudellisen hyödyn maksimoijia. Tämän oletuksen moraalinen sisältö kumpuaa siitä, että jos se on totta, niin sillä on suuri vaikutus siihen, kuinka me suhtaudutaan kanssaihmisiimme ja myös itseemme. No, tämän tapaisen oletuksen kerrotaan näyttelemään huomattavaa roolia modernin taloustieteen matemaattisissa malleissa, mutta monet taloustieteilijät kuitenkin aina korostaa, että eivät he suinkaan oikeasti ajattele kaikkien ihmisten olevan tällaisia. Että oletus taloudellisen hyödyn maksimoista on vaan semmoinen, se on mukava, koska se saa nämä mallit toimimaan kivalla tavalla. No entäs ajatteliko Smith tällä tavalla? No, Smith totesi selkeästi, että ihmiset ovat luonnostaan taipuvaisia kantamaan enemmän huolta itsestään ja lähipiiristään kuin niistä, jotka ovat heistä etäämmällä. Tämä ei merkitse, että ihmiset olisivat kyvyttömiä toimimaan altruistisesti, mutta Smith toki katsoi, että altruistinen käyttäytyminen on sen verran harvinaista, että materiaalista tarpeiden tyydytystä ei voida jättää sen varaan. Tässä suhteessa Smithin näkemykset ei kuitenkaan ollut mitenkään erityisen vallankumouksellisia. Yksi nykyään kaikkein eniten siteerattuja lauseita kansojen varallisuudessa, ja jonka Sixten Korkmankin tuossa äsken siteerasi, on tämä toteamus, jonka mukaan meidän odotuksemme siitä, että saamme jokapäiväisen ateriamme, ei nojaa lihakauppiaan, oluenpanijan ja leipurin hyvän tahtoisuuteen, vaan siihen, että nämä ammatinharjoittajat huolehtivat omista intresseistään. Tätä huomautusta siteerataan usein ikään kuin se olisi tämmöinen 1700-luvun mestaritaloustieteilijän yritys opastaa hieman naiveja aikalaisiaan, jotka olettivat, että heidän materiaalisten tarpeidensa tyydytys perustuisi jotenkin hyvän tahtoisuutta ja altruismia suosiviin moraalisääntöihin. No, todellisuudessa tämä kuuluisa sitaatti on osa kappaletta, jossa Smith tarkastelee kaupallista yhteiskuntaa keskeisesti luonnehtivan työnjaon syntyä ja luonnetta.
Tämä huomautus lihakauppiaan ovenpanijan ja leikurin motiiveista viittaa asiaan, jonka Smith olettaa olevan jokaiselle lukijalleen itsestään selvä, mutta josta muistuttaminen auttaa lukijaa ymmärtämään, millä tavalla työnjakoon perustuvassa yhteiskunnassa elävät ihmiset ovat riippuvaisia keskinäisestä tavaroiden ja palvelusten vaihdosta. Ja mikä tärkeintä, tähän huomautukseen ei sisälly oletusta, jonka mukaan jokainen lihakauppias, oluenpanija ja leikuri pyrkisi joka tilanteessa maksimoimaan omaa taloudellista voittoaan. Tämä on mun mielestä huomio, joka edelleen vastaa arkikokemusta. No, Smithin mielestä, Smithin ajattelussa inhimillisellä toiminnalla on monenlaisia motiiveja, mutta keskeinen niistä on tarve nauttia toisten ihmisten arvostusta, välttää heidän paheksuntaansa ja erottautua muista. Minun mielestä nämä käyttäytymispiirteet luo ihmisten välille keskinäistä kilpailua, mutta tähän ei välttämättä liity minkälaista materiaalisen vaurauden tavoittelua. On monia yksilöitä, jotka tavoittelevat toisten ihmisten arvostusta ensisijassa tai lähes pelkästään hyveen, viisauden tai esimerkiksi taiteellisen kyvykkyyden avulla. Kansojen varallisuudessa Smith toteaa nykynäkökulmasta ehkä vähän yllättävästi, että toisten ihmisten osoittama arvostus on keskeinen osa lääkärien ja juristien työstään saamasta korvauksesta. Ja sitten jatkaa paremmin meille ymmärrettävällä tavalla, että se on lähestulkoon ainoa palkkio, jonka runoilija ja filosofi voivat ahdoksistaan odottaa. Ja kannattaa muistaa, että Smith piti itseään myös ennen muuta filosofina. Ja on siis selvää, että jos ihmiset olisivat todella tämmöisiä oman edun maksimoijia, niin kansojen varallisuutta ei olisi koskaan kirjoitettu. Koska Smith kirjoitti sitä yli 10 vuotta hyvin pienellä tämmöisestä niin kuin Aatisperheen kotiopettajatehtävästä saamallaan, tai ei sekä välttämättä ollut pieni, mutta ei huomattavaa niin tämmöisellä eläkkeellä. Ja koska siihen aikaan 1700-luvulla ei ollut mitään niin kuin tämmöisiä copyright-säädöksiä, niin eihän voinut odottaa mitään suurta taloudellista menestystä itselleen tästä teoksesta. Hän teki sen takia, että hän halusi kirjoittaa sen ja kenties kaivasi toisten ihmisten arvostusta, mutta ei takulla saadakseen materiaalista voittoa siitä. Hänen lahjollaan olisi luultavasti voinut tehdä jotain taloudellisesti hyödyllisempääkin. No, Smith kuitenkin myöntää, että yleisin tapa tavoitella toisten ihmisten arvostusta on varallisuuden kasvattaminen. Teoksessaan moraalituntojen teoria hän jopa esittää, että vaurauden tavoittelun motiivina ei ole lainkaan rahalla ostettavissa olevien asioiden tuottama nautinto, vaan ainoastaan se myönteinen huomio ja arvostus, jota muut ihmiset kohdistavat varakkaaseen henkilöön. Näkemyksen taustalla on Smithin aika monipolvinen teoria ihmisen mielikuvituksen luontaisesta taipumuksesta nähdä rikkaiden elämä ihmisoinnin täydellistymänä. Tämä menee ihan yksinkertaista jotenkin näin, että kun ihmiset ajattelee mielessään rikkaiden elämän ulkoisten piirteiden monipuolista hienostuneisuutta, niin tämä ajatteleminen itsessään tuottaa ihmisille mielihyvää, nautintoa. Ja tämän mielihyvän seurauksena ihmiset on sitten taipuvaisia kuvittelemaan, että rikkaiden elämä on niin onnellista kuin ihmiselämä ylipäänsä saattaa olla. Ja tämän seurauksena ihmiset myös samaistuu niihin, jotka elävät tässä onnen tilassa, kiinnittävät erityistä huomiota kaikkeen, mitä rikkaille tapahtuu, ja myös arvostavat rikkaita enemmän kuin periaatteessa yhtä ansioituneita köyhiä ja vähäpätöisiä. Ja tämän edellä sanotun perusteella Smith katsoo, että varallisuuden tavoittelu on kaikkein ilmeisin ja rahvaanomaisin vulgar tapa tavoitella toisten ihmisten arvostusta. Mutta koska se on niin ilmeinen ja helppo, niin se vaikuttaa laajasti kaikkien yhteiskuntaluokkien käyttäytymiseen, joskin eri ryhmissä ja eri yksilöillä hieman eri tavoin. 1770-luvun Britanniassa suuri enemmistö asukkaista oli joko maa- ja manufaktuurityöläisiä tai palvelijoita. Tämän köyhimmän yhteiskuntaryhmän elämää hallitsi varsin pitkälle pyrkimys ansaita kylliksi itsensä ja perheensä hengissä pitämiseksi,
Mutta sitten katsoin, että mikä sitten, kun tämmöisessä tapauksessa tämä ensisijainen tarve oli turvattu, niin työväestön jäsenetkin alkaa tavoitella taloudellisesti yhteiskunnallisen asemansa parantamista. Mutta sitten toteaa, että useimmiten tämä taipumus oli sen eräänlainen hiljainen passio, johon ei liity mitään kiivasta pyrkimystä suuriin rikkauksiin. Ja tämä sama päti myös moniin pienyrittäjiin ja muihin keskiryhmän jäseniin. Mutta joihinkin työväestön ja keskiryhmien jäseniin tällä mielikuvalla rikkauksen tuottamasta onnesta oli kuitenkin voimakkaampi psykologinen vaikutus. Et nämä henkilöt olivat valmiita huomattaviin ponnistuksiin ja uhrauksiin saavuttaakseen suurin materiaalisen vaurauden. Smithin sanoen, he olivat valmiita kokemaan, tämä on suora sitaatti, vuosikausien uurastusta, nöyryytyksiä ja toisten ihmisten mielistelyä tämän päämäärän saavuttamiseksi. No, nyt Smithin mielestä tähän rikkauksien tavoitteluun liittyy kuitenkin eräänlainen moraalinen dilemma. Hän nimittäin toteaa, että, tai itse ainakin, että hän analyysiinsä, ei Smith oikeastaan koskaan sano, että tähän liittyy, mutta sen analyysiin sisältyy moraalinen dilemma. Tämä joku siitä, että Smith toteaa, että ajatus rikkauksien tuottamasta onnesta on vain mielikuvituksen luontaisen toiminnan tuottama illuusio. Todellisuudessa materiaalisen hyvinvoinnin kasvattamisella ei ole sen jälkeen, kun perustarpeet on kunnolla tyydytetty, juuri mitään merkitystä ihmisen onnellisuudelle. Todellinen onni koostuu Smithin mukaan mielenrauhasta ja ilosta. Ilman mielenrauhaa ei voi olla minkäänlaista iloa, ja täydellinen mielenrauha puolestaan tekee ihmisen kykeneväksi iloitsemaan mitä moninaisimmista asioista. Esimerkiksi tämä täydellinen mielenrauha on taattu saavutettavissa melkein missä tahansa normaalissa ihmiselämän tilanteessa ja yhteiskunnallisessa asemassa, kunhan ihmisen mieltä ei tee levottomaksi ajatus edessä olevasta muutoksesta. Ja siksi Smith, että periaatteessa kaikki inhimillisen elämän nautinnot voidaan saavuttaa niin korkeissa kuin matalissakin yhteiskunnallisissa asemissa. Ainoan poikkeuksen tekevät turhamaisuuteen ja ylemmyyden tunteeseen liittyvät nautinnot, mutta nämä taas on harvoin yhteensopivia mielenrauhan kanssa. No, jos nyt joku esittäisi tämmöistä nykyään, niin silloin me kai oletettaisiin, että tämä kyseinen henkilö kehottaa meitä downshiftaamaan, luopumaan turhasta rahan tai ammatillisen menestyksen tavoittelusta. Mutta tämä ei ollut Smithin sanoma. Ensinnäkin Smith katsoi, että kaikki kehotukset relata, niin ne kaipuisi enimmäkseen kuuroille korville. Ja näin on siksi, että tämä onnellisuuden todellisen luonteen oivaltaminen vaatii vähän semmoista filosofisempaa tarkastelukulmaa elämään. Tämä Smith ei tarkoittanut, että vain hänen itsensä kaltaiset filosofit olisivat siihen kykeneviä. Siis Smith hän katsoi, että ihmisten synnynnäisten kykyjen välillä valitsevat eroavuudet on paljon pienempiä kuin mitä hänen aikalaisensa kuvitteli. Ongelma on se, että useimmat ihmiset on kuitenkin taipuvaisia pohtimaan omaa elämänsä filosofisemmalta kannalta vaan hyvin poikkeuksellisissa elämäntilanteissa. Yleensä vaan silloin, kun sairaus tai vanhuus rajaa heidän mielikuvituksessa toimintaa ja saa sen keskittymään pelkästään heidän omaan persoonaansa. Mutta niin kauan kun ihminen on voimissaan, niin hänen mielikuvituksessa suuntautuu kiihkeästi ympäröivään yhteiskuntaan. Ja tällöin rikkauden nautinnot näyttävät, ja tämä on suositaan suurina, kauniina ja jaloina, ja monet ovat valmiita kokemaan niiden saavuttamiseksi monta kertaa enemmän mielen rauhoittomuutta kuin rikkauksien puuttuminen voi heille koskaan aiheuttaa. Eikä tässä kaikki. Vaikka Smith myöntää, että ajatus rikkauksien tuottamasta onnesta on vaanan mielikuvituksen luontaisen toiminnan tuottama petos, niin hän ei suostu pitämään mitenkään pahana sitä, että luonto tällä tavalla pettää ihmistä. Teoksessa moraalituntojen teoria hän luonnehtii tätä petosta osaksi kaitselmuksen suurta suunnitelmaa, jonka päämääränä on jalostaa ihmiskunnan elämää ja lisätä ihmislajin lukumäärää. Ja mun suora sitaatti. Juuri tämä petos herättää
herättää ihmiskunnan toimimaan ja ylläpitää sitä jatkuvassa liikkeessä. Se saa ihmiset kylvämään maata, rakentamaan taloja, perustamaan kaupunkeja ja valtioita sekä kehittämään kaikkia niitä tieteitä ja taitoja, jotka jalostavat ja kaunistavat inhimillistä elämää. No, tämä on ehkä modernille lukijalle jossain määrin niin kuin hämmentävä ajatuskulku, eikä vaan siksi, että Smith liittää siihen ajatuksen kaitselmuksesta. Siis Smithin ei tiedetä olleen mitenkään erityisen uskonnollinen ihminen, ja siitä keskustellaan aika paljon tutkimuksessa, mitä tämä kaitselmus tarkoittaa, mutta siihen ei tarvitse nyt mennä. No, yksi mahdollinen tapa tähän on ajatella, että Smith yksinkertaisesti on väärässä. Että materiaalinen vauraus on todella mukavaa, eikä sitä, että monet ovat valmiit ponnistelemaan tai jopa mielistelemään sen saavuttamiseksi, tarvitse selittää näin monimutkaisella tavalla. Mutta toivottavasti ei tietysti ole mitenkään epätyypillistä ajatella, että vaikka köyhyys ehkä onkin kurjaa, niin suuri vauraus ei ole mikään onnen tai edes niin tavoittelemisen arvoinen asia. Joka tapauksessa voisi sanoa ehkä, että niin nykyään tähän aihepiiriin liittyvät yhteiskuntamoraaliset näkemykset tai erilaiset näkemykset, mitä esitetään, on joskus vähän niin kuin ristiriitaisia. Koska toisaalta meille kerrotaan, että ihmiset on itsekkäitä materiaalisia edutavoittelijoita ja sen takia talous tulee ymmärtää tämmöisenä lähes luonnonvoimaisena ilmiönä, jonka vaatimuksiin tulee sopeutua. Välillä siinä toimii tulot kasvaa, no se on näkymätön käsi, joka toimii kaikkein hyväksi lopulta. Tai sitten jos tehdään, että suljetaan, no se olikin nyt sun Peterin tämä luova tuho. Ja tämmöisiä niin tulee, jotka voi olla vähän erilaisia, mutta näitä esitetään. Mutta sitten toisaalta valitetaan sitä, että ihmiset on liikaa kiinnostuneita esimerkiksi vapaa-aikansa lisäämisestä varallisuuden kasvattamisen kustannuksella, minkä kerrotaan olevan niin kuin kansantaloudellisesti haitallista. No, Smith näyttää olettaneen, että kaitselmus, mitä hän sillä tarkoittaakin, on pitänyt asiasta huolta tämän mielikuvituksen tuottaman petoksen avulla. Hän katsoi, että 1700-luvulla Eurooppaan ilmaantunut uusi pitkälle edenneeseen työnjakoon perustuva kaupallinen yhteiskunta tarvitsee toimijakseen ihmisiä, joita riivaa halu rikastua, vaikka rikkaus ei oikeasti tuotakaan heille mitään onnea. Vain tämä seikka luo kaupalliseen yhteiskuntaan sen tarvitseman dynamiikan ja mahdollistaa sen, että jopa tavallinen päivätyöläinen voi nauttia sellaisesta materiaalista elintasosta, joka esimerkiksi afrikkalaisten heimojen keskuudessa on mahdollista vain päällikölle. No, tämä viimeksi mainittu huomio liittyy yhteen kansojen varallisuuden keskeisimpään moraaliseen ulottuvuuteen. Kysymykseen köyhimmän väestön osan aseman parantamisesta. Jotkut tutkijat on esittäneet, että tämä edelläkään esitetty käsitys todellisesta onnesta leimasi myös Smithin kansojen varallisuudessa muotoilemaa talousteoriaa, tai yhteiskuntamallia, se mitä yhtenäistä talousteoriaa on. Ja tämän tulkinnan mukaan tämä Smithin teoria markkinoiden toiminnasta oletti, että ei ole mitään moraalista syytä kantaa huolta työväestön asemasta, koska materiaalinen niukkuus ei ole todellisen onnen este. No, tälle näkemykselle ei löydy mitään perusteita Smithin kirjoituksesta. 1700-luvun poliittisen taloustieteen valtavirta kyllä katsoi, että se, kuinka vauraana valtioita voitiin pitää, oli riippumatonta siitä, millainen oli enemmistön muodostavan köyhän kansanosan taloudellinen asema. Kansakunnan varallisuuden kasvattaminen päinvastoin vaati työväestön pitämistä köyhyydessä, koska tämä oli ainoa keino estää sen laiskistuminen. Smith vastusti tällaista ajattelua jyrkästi ja selväsanaisesti. Hänen mielestään yhteiskuntaa ei voitu pitää kukoistavana, onnellisena tai vauraana, jos suurin osa sen väestöstä elää köyhyydessä ja kurjuudessa. Ja Smith ei puhunut tässä yhteydessä vain taloudellisin termein, vaan hän viittasi myös ajatukseen oikeudenmukaisuudessa. Hänen mukaansa oikeudenmukaisuus edellytti, että se osa väestöä, joka ruokkii, vaadettaa ja asuttaa koko kansan, saa myös sellaisen osan oman työnsä tuotteista, että he ovat itse siedettävästi ruokittuja, puettuja ja asutettuja. Ja tällä siedettävällä
tasoitus, mitä tarkoitti selkeästi hengissä pysymysminimin ylittävää tulotasoa. No, tämä ei ole mikään irrallinen moraalinen huomio Smithiltä, vaan yksi kansainvarallisuuden tärkeimmistä teemoista. Kuten on aika yleisesti tunnettua, niin tämän Smithin teoksen keskeinen päämäärä oli kumota 1770-luvun Britanniassa ja muuallakin Euroopassa vallinnut taloudellinen järjestelmä, jota luonnehti hallitusvallan yksittäisille yrittäjille suomat tuotanto- ja kauppamonopolit, erilaiset kotimaisen tuotannon suojelemiseen sen tarkoitetut tullit ja monenlaiset hintoja, maksimipalkkoja, ei koskaan minimipalkkoja, maksimipalkkoja ja työvoiman liikkuvuutta koskevat säädökset. Smith käytti tästä valitsevasta tilanteesta nimitystä mercantile system, koska se hänen mielestään vastasi nimenomaan kaupasta ja voitosta elävän yhteiskuntaluokan mercants etuja. Kansakunnan köyhälle enemmistölle mercantilinen järjestelmä merkitsi usein matalia, hädintuskin elämän perusvälttämättömyyksiin riittäviä palkkoja ja tarpeettoman korkeita hintoja. Ja tämän merkantilismin tilalle, tai siis tätä ruvettiin myöhemmin kutsumaan merkantilismiksi tätä merkantilisystä, että merkantilismin tilalle Smith tarjosi luonnollisen vapauden järjestelmää. Tällähän tarkoitti yhteiskuntajärjestelmää, jossa kaikki monopolioikeudet, tullit sekä hintoja ja maksimipalkkoja koskevat säädökset on poistettu. Jokaisella kansalaisella, tai vähintään miehellä, Smith ei tätä niin kuin yksilöinyt, on yhtäläinen oikeus tavoitella taloudellisia päämääriä parhaaksi katsomallaan tavalla, kunhan hän ei toiminnallaan loukkaa fyysiseen koskemattomuuteen, omistusoikeuden kunnioittamiseen ja sopimusten pitämiseen liittyviä oikeudenmukaisuuden periaatteita. Ja tällaisessa tilanteessa valtiolla on periaatteessa kolme tehtävää. Yksi, suojella kansalaisia ulkoiselta hyökkäykseltä ja ylläpitää tätä varten pysyvää armeijaa. Kaksi, suojella kansalaisia toisiltaan ja ylläpitää tätä varten poliisi- ja oikeuslaitosta. Ja kolme, tarjota sellaisia palveluita, joiden ylläpitäminen on yhteiskunnan kokonaisedun kannalta välttämätöntä, mutta joiden tarjoaminen ei voi olla yksittäiselle kansalaiselle taloudellisesti kannattavaa. On kuitenkin tärkeää huomata, että luonnollisen vapauden järjestelmä ei merkinnyt kaikenlaista taloudellisen toiminnan säätelyn välttämistä. Esimerkiksi pankkitoiminnalle tuli Smithin mielestä asettaa rajoituksia, jotta vältettäisiin 1770-luvun alun Britanniassa koetun pankkikriisin kaltaiset katastrofit, mutta myös erilaisia veroja ja maksuja voitiin käyttää talouselämän säätelyyn. Esimerkiksi, on tässä pari esimerkkiä, maanomistajien tuotteina keräämää maavuokraa piti verottaa ankarammin kuin raana maksettua vuokraa, ja syy on se, että ensimainitusta on aina enemmän haittaa vuokraviljelijälle, kun siitä on hyötyä maanomistajalle. Vastaavasti tie- ja siltamaksujen tuli olla korkeimpia luksustuotteille, sillä näin, ja taas suorasti tämä rikkaiden laiskuus ja turhamaisuus, saadaan hyvin helposti auttamaan köyhiä. Ja Smith myös piti progressiivista verotusta pohtimisen arvoisena vaihtoehtona. No, nämä edellä kuvatut poikkeukset luonnollisen vapauden järjestelmään tekee ymmärrettäväksi se, että Smith ei ollut mikään dogmaattinen laissez-faire ideologi. Hänen perustelunsa luonnollisen vapauden järjestelmään siirtymiselle oli viime kädessä moraalinen ja liittyy työväestön aseman parantamiseen. Smith oletti, että taloudellinen vapaus lisäisi työvoiman kysyntää, parantaisi työläisten neuvotteluasemaa ja tätä kautta nostaisi heidän palkkoja. Samalla se lisäisi yrittäjien keskinäistä kilpailua, mikä laskisi tuotteiden hintoja, mutta myös kauppiaiden ja tuottajien voittoja. Smith siis oletti, että luonnollisen vapauden järjestelmään siirtyminen heikentäisi yrittäjien, erityisesti suuryrittäjien, suurkauppiaiden ja industrialistien, siis tämmöisten niin kuin manufaktuuriyrittäjien taloudellista asemaa, mutta se parantaisi työväenluokan asemaa. No, jotkut taloushistoriaiset on todennut, että tämä oli ehkä aika naivi oletus jopa 1700-luvun jälkipuolen oloissa. Mutta tämän Smithin optimismiin saattoi vaikuttaa se, että Britanniassa koettiin 1740-luvulta aina 1790-luvulle asti harvinaisen pitkä työvoiman kysynnän ja palkkojen kasvun kausi. Ja Smith näyttää ajatelleen, että mikäli nämä merkantilistiset säädökset
poistettaisiin, niin työvoiman kysyntä ja tätä kautta työläisten palkat kasvaisi vielä kiivaammalla tahdilla. Sitten vasta niin kuin Smithin kuoleman jälkeen 1790-luvulla alkoi voimistumaan niin kuin väestönkasvu ja maaltamuutto sillä tavalla, että se toi näkyviin uusia ongelmia. Ja nämä sitten sai Thomas Malthusin tunnetusti esittämään, että väestönkasvu johtaa väistämättä lopulta työläisten ansiotason heikkenemiseen. Mutta tämä perspektiivi oli Smithille kokonaan tuntematon. No, jotkut Smith-tutkijat, esimerkiksi amerikkalainen Samuel Freysacker, on esittänyt, että mikäli Smith olisi nähnyt väestönkasvun ja myöhemmin teollistumisen mukanaan tuomat uudenlaiset yhteiskunnalliset ongelmat, hän olisi voinut hyvinkin pitää taloudellisen toiminnan vahvempaa säätelyä, esimerkiksi jonkinlaiset säätelyä ja jopa jonkinlaista sosiaaliturvaa niin taloudellisesti ja moraalisesti perusteltuna. Onko mulla aikaa vielä? No, ei kovin paljon. Okei. Okay. Minuutteja. Okei. Okay. No, mutta kuten, kuten tämän Flysakin itsekin myöntää, niin tämä on väistämättä täysin spekulatiivinen pohdinta. Et koska sekä teollistumisen mukanaan tuoma uudenlainen työn tuottavuus että tulonsiirtojen ajatus, niin ne oli täysin Smithin mielikuvitushorisontin ulottumattomissa. Eikä meillä ole oikein keinoa, mitä hän olisi niistä ajatellut. Mutta sen sijaan tiedetään hyvin, että Smithillä oli erittäin matala käsitys hänen oman aikansa Britannian hallituksesta. Smithin silmissä Britannian hallituksessa istui etupäässä korruptoituneita ja tietämättömiä suurmaanomistajia, aristokraatteja, jotka oli täysin kykenemättömiä ymmärtämään julkisen vallan harjoittamien säätelytoimien seurauksia. Lisäksi he suhtautuivat työväestöön suurella ylenkatseella ja välinpitämättömyydellä ja olivat varsin pitkälle omia etujaan ajavien suurkauppiaiden ja industrialistien talutusnuorissa. Tämän takia Smith katsoi, että valtiovallan taholta oli turha odottaa vakavia yrityksiä työväestön aseman parantamiseksi. No, tätä tulkintaa, joka tukee se, että monet Smithin aikalaiset piti häntä nimenomaan työväestön ja köyhien puolustajana. Ja tämä toisenlainen Smith-käsitys, joka on meille tutumpi, niin se alkoi muodostua vasta asteittain 1790-luvulta eteenpäin. Tämän vuosikymmenen lopulla Thomas Malthus kritisoi Smithiä siitä, että hän oli virheellisesti samaistanut toisiinsa kysymykset kansakunnan kokonaisvarallisuudesta ja köyhimmän väestönosan elintasosta. Malthus myönsi, että näiden kahden asian välillä oli varmasti jonkinlainen yhteys, mutta niitä tuli silti tarkastella selkeästi erillisinä kysymyksinä, eikä ensin mainittua saanut alistaa jälkimmäiselle. Ja tästä nyt tuli hallitseva käsitys 1800-luvun poliittisessa taloustieteessä. Ja samalla vakiintui tapa lukea kansojen varallisuudesta vain tiettyjä, tämän uudemman poliittisen taloustieteen näkökulmasta kiinnostavia jaksoja, ja Smith alettiin esittää ajattelijana, jonka keskeinen sanoma oli vaatimus kaikenlaisen taloudellisen toiminnan valtiollisen säätelyn lakkauttamisesta. Vastakkaisia kantoja oli, ja mä lopetan nyt sitten tähän. Se niinkin myöhään kuin vuonna 1826 paronitar ja sosialisti Beatrix Webb ihmetteli, kuinka teos, joka 1700-luvulla oli tarjonnut tieteellisen ilmauksen kamppailulle luokkatyranniaa ja taloudellista harvainvaltaa vastaan, oli 1800-luvulla saatu muuttumaan Webbin sanoin työnantajien evankeliumiksi. Tästä olisi paljon lisää sanottavaa, mutta ajan puutteessa lopetan tähän. Kiitos. Kari, nyt pari kysymystä ehditään tästä esitelmästä ottaa heti tähän ja sitten vielä voidaan muutamalla kysymyksellä mahdollisesti jatkaa, jos vaan suinkin on aikaa, niin sitten molemmista esitelmistä. Kuka haluaisi aloittaa siellä Juhana? Joo, kiitos Kari ja kiitos edelliselle. Tämä nyt on ihan puhtaan tämmöinen akateeminen hommia. Puhuit tuosta
kuvittelukyvyn luonnollisuudesta, niin eihän se ihan niin voi olla, että meitä on jotenkin luontaisesti niin kuin rakennettu sellaisiksi, että me kuolataan niin kuin rikkaiden perään. Varmaan ihan tätä tarkoittaa, mitä se Smith sillä luonnollisuudella tarkoitti. Niin kuin, ei ole minkään meihin mikään myöhemmin geneettisesti rakennettu ominaisuus, vaan me opitaan sen niin kuin luontaisesti kasvatuksen myötä tai jotain tämmöistä. Onko se aito naturalisti vai onko se niin kuin ikään kuin vaan, että miten ne yleensä kasvaa ja miten asiat yleensä menee sen vuoksi? No, Smith teki aina poikkeuksia. Smith oli aina poikkeuksia, että on olemassa erilaisia, mutta luonnollisesti tarkoitti, että tämmöisiksi ihmiset yleensä kasvaa, mutta en ole sanonut, että kaikki niin kuin kuolaa. Siis kaikille syntyy kyllä tämä ajatus, että muutamasti rikkaiden elämä on tosi niin hyvä, jollei ne pohdi asiaa vähän filosofisesti. Eli siinäkin on tämä, niin sanoin, että totta kai me voidaan omaksua toinen näkökulma, jos me ollaan sairaana vuoteessa, niin sitten me ei enää ehkä, niin kuin, sit me mietitään muita asioita. Mutta se ajattelee, että se on kuitenkin, luonnollisesti tarkoitti, että millaiset ihmiset, mitä ihmiset niin kuin yleensä, mitä ihmiset yleensä kokee, kun ne toimii aktiivisesti yhteiskunnallisessa elämässä. Mutta en mä osaa, siis mitenkään tähän sitä viittamatta, että Smithillä on yleensä aina poikkeuksia. Aina myöntää, että kyllä voi olla erilaisia ihmisiä. Mutta se on se keskimääräinen tapa reagoida asioita. Oletko molemmille siinä on selvä? Se on ihan ok. Kysymys, sä voit saman tien. Selvä, joo. Pitää tehdä semmoinen niin kuin älykkäille ja taitoille uhrille semmoinen poliittinen tutkija ja historioitsija kysymys, joka me esitettiin näin, ehkä vähän Rousselainen kysymys, että mikä teistä on paras täydellistä mielenrauhaa edistävän yhteiskunnan malli tai ideaali nykytilanteessa, jos me ajatellaan, että ikään kuin pohjoismaisen mallin, jossa niin taloudelliset ja moraaliset jollain tavalla on muodostunut, joka on toisaalta ollut hyvinvointivaltion utopia ja käytäntöjä monta kertaa ikään kuin parhaana mallina mainittu, jota kohti monet muut pyrkivät. Sitten siinä on sellainen dilemma, että monet muut, jotka pyrkivät sitä kohti, että vaikka kehittyneet talouden, niin tavallaan ajaa tässä avoimessa ja kehittyvässä globaalissa kilpailussa nämä pohjoismaiset myöskin ikään kuin niin toisiin malliin, jotka kohti nämä toiset pyrkivät, josta seuraa sitä aika mielenkiintoinen, niin kuin tällainen malli on taisto, joka tarkoittaa sitä, että kunnes kaikki kansallinen vakuutus on suhteellisen samalla tasolla, on se ratkaisu, jolloin ikään kuin Kiina, me ollaan tiputettu niin kuin kiinalaista yhteiskuntaa kohti ja samaan aikaan Kiinan yhteiskunta on tullut pohjoismaisen yhteiskunnan tasolla varallisuudessaan. Ja sitten ikään kuin siinä tilanteessa voidaan taas pyrkiä kohti sitä pohjoismaista mallia yhdessä, vai mitä tämä tarkoittaa. Minulla on tavallaan ihan yksinkertainen kysymys, mikä on yksi sellainen täydellistä mielenrauhaa parhaiten edistävä yhteiskuntamalli, nimenomaan globaalin talouden nykytilanteessa. Jos mä ymmärrän kysymyksen oikein, niin sä ajattelet, että globalisaatio jotenkin murentaa edellytyksiä ylläpitää sen kaltaista hyvinvointivaltiota, mitä Pohjoismaissa on. Mutta mä en hyväksy sitä lähtökohtaa, koska ei meillä ole mitään empiiristä evidenssiä siitä, että globalisaatio olisi mikään merkittävä uhka pohjoismaisen mallille. Päinvastoin me voidaan todeta, että sellaiset pienet vauraat maat, jotka ovat hyödyntäneet globalisaatiota ja rikastuneet, ne on juuri sellaiset Pohjoismaat, mutta myöskin kyllä Sveitsi, Belgia, Hollanti, ei kaikki, mutta tällaisia esimerkkejä on paljon. Se on totta, että globalisaatio pakottaa esimerkiksi tai patistaa vaikkapa yritysverojen kannan alentamiseen. Meillä on tällaista yritysveron kilpailua, race to the bottom, mutta se merkitys fiskaalisesti on aika olematon. Ja on jotain muuta tällaista, kyllä tämän kanssa voidaan elää. Ja ehkä se on mun mielikuvituksen puutetta, mutta kyllä mä edelleen olisin sitä mieltä, että pohjoismainen malli on itse asiassa paljon parempi, mitä voi kuvitella, kun kuuntelee kansallista mielipidettä tai oikein lehtien palstoja, koska mulle tulee mieleen se, että kun tämä Newsweek oli sitten rankannut 100 maan keskuudessa, niin Newsweek sanoi, että Suomi on paras. Niin lehdet täytyy yleisöllisestä kirjoituksista ja sanottiin, että väärin laskettu. Me emme vaan tunnista sitä, että ehkä tämä on surkeaa ja minusta pitää aina tavoitella parempaa, mutta jossain mielessä on objektiivisesti totta, että me eletään nyt paremmin kuin koskaan historiassa ja paremmin kuin melkein ketkään ihmiset muualla maailmassa. Enkä mä näe, että globalisaatio olisi sen uhka. Sen uhka on vain se, että pystymmekö me tekemään niitä poliittisia päätöksiä, mitä tämän järjestelmän puolustaminen vaatii. Pienen omassa. Täytyy ehkä retoisi tähän tämän mielenrauhan tuosta esitelmästä. Niin mä oon sitä mieltä, että ei mielenrauhasta kannata tehdä yhteiskunta- tai talouspoliittista päämäärää.
se on kyllä ihan yksilön valinta, että haluaisi keskittyä niin mielenrauhan hankkimiseen. Mä en pidä sitä kriteettinä. Se oli retorinen temppu, mutta tavallaan tämä liittyy ehkä siihen, että meillä on tuossa tiedekulmassa nyt pyöritetty muuttua maailmanjärjestyssysteemiä samassa yliopistossa. Ja siellä on sitten puhuttu Intiasta paljon, Brasiliasta, Kiinasta. Ja sitä kautta nyt tämä keskustelu on jatkunut. Meillä on myös Brasilian keskustelu tuossa päivänä, joka on aika mielenkiintoinen, missä näiden mallien kilpailua mietittiin ja mikä se on se ideaalista. Sekin minusta on kummallinen lähtökohta, koska itse ajattelen kyllä, että kyllä nämä malleja aina tulee olemaan erilaisia, niillä kaikilla on oma tilansa. Se on totta kai Yhdysvallat, Milton Friedman jälleen laajasti halveksuttu, mutta eikö kätevä tiedemies, niin hän sanoi joskus, että kyllähän teillä Pohjoismaissa voi olla tuollainen laaja hyvinvointivaltio, kun teillä on sitä ihmisten välistä luottamusta. Mutta että Yhdysvalloissa, kun ne ihmiset edustaa eri rotua ja eri lähtökohtia, ne vihaa toisiaan, niin markkinatalon etu on, että ne voi tehdä ihan hyviä diilejä, vaikka ne vihaa toisiaan. Ja se on totta, että Pohjoismainen hyvinvointijärjestelmä kuitenkin lepää tällaiseen yhteiskunnan jäsenten väliseen luottamukseen. Ja ei se ole mikään itsestäänselvyys kaikissa kulttuureissa. Kumpi on mikä on muna ja kana? Se on ihan totta, että sitä voi problemaisoida. Joo. Mä jatkaisin tämän samaa. Sä kuvasit niinku tämmöistä yleistä käsitystä tämän ja tukea tätä kosmoselle hyvinvointivaltiolle. Mutta miten sä näet sitten, voisi sanoa tämän niinku bisneseliitin? Jos mennään sitten, että se käyttää tuommoista lobbya tänä päivänä, kun kaikki on päässyt ryhtyä, niin sen arvomaan. Ja sitten ehkä vähän henkilökohtaisena kysymyksen tämmöisenä niin kuin early warning signaalina, että miten se näyttää tämmöisen niin kuin polarisoitumiskehityksen asteen Suomessa ja Suomessa. Tämä polarisoituminen kai, tässä voisi melkein liitata Marxiin, että tavallaan teknologia viime kädessä kyllä ratkaisee. Ja nythän meillä on sellainen tekninen kehitys meneillään, että se lopettaa tätä keskiluokkaa. Siis on niin paljon sellaisia tehtäviä, jotka nyt voidaan digitalisoida ja automatisoida tai ulkoistaa Kiinaan tai jonnekin muualle. Jäljellä jää sitten nämä korkeasti koulutetut ihmiset, jotka saa hyvää palkkaa ja sitten ne, jotka tekee palvelutehtäviä, koska niitä on täytyy tehdä kuitenkin paikan päällä. No ja tämähän on esimerkiksi sosiaalidemokraattien puolueen suuri ongelma, että se kannattaa väestöä, vaan putoaa pois, jos siellä on. Mä en kiellä tätä, mutta minkäs teet? Ja mä sanoisin, että se on tietysti hyvinvointivaltionkin kannalta uhka, koska suuri keskiluokka on ollut sitä kantava voima. Rikkaita ei voi verottaa, koska ne voi siirtää varallisuutensa muualle ja köyhillä ei ole varaa. Niin se on se keskiluokka, jota pitäisi verottaa. Joten kyllä se kiistämättä on jonkun sortin usko. Tuosta sä olet itse ollut osa tätä bisneseliittiä, johon viittaat ja tiedän, että on paljon pohtimusta. Sitä paljon haukutaan ja kyllä sitä minusta voi haukkua, mutta toisaalta mä sanoisin sitä, että ei sen tuo sen huonompi, mitä se oli 40 vuotta sitten, jolloin minä rupesin jossain yhteydessä ja tapaan. Mutta se, mikä on huolestuttavaa tässä bisneseliitissä, on se, että ne keskittyy niin valtavasti siihen oman yrityksensä menestymiseen. Ei ole mitään pahoja ihmisiä. Siinä keskittyy niin sen oman yrityksensä menestymiseen, että heidän napanuorensa suomalaisen yhteiskuntaan jää välillä vähän ohueksi. Ja tämä on huolestuttavaa. Ja siinä mielessä minusta joku tällainen evankaltainen toiminta hyväksymiseen, koska siitä pyritään kuitenkin saamaan yritysjohtajan ajattelua, että meillä on myöskin yhteiskunta, ja voisiko se vielä kiinnostaa, miten sen pitää. Historiallisen huomautuksen tähän, mikä oli just aiemmin, kun piti jatkaa, jos olisi ollut aikaa. Toisin kuin yleensä luullaan, niin Anna Smith ei suinkaan ajatellut, että suurliikemiehet niin kun tavoittelisivat omaa etuaan vain liiketaloudellisiin keinoin. Vaan ilmaisi moneen kertaan, että he ennen kaikkea tavoittelevat sitä poliittisen vaikuttamisen kautta. Ja hän on monia, niin kun, itse asiassa, niin kun hän yleensä on poikkeuksia, niin se niin kun hyökkäys sellainen oman aikansa suurliikemiehiin on tuolla murskaavassa. Hän tulee niin kun, se on yleensä sellainen asia, joka hämmästyttää ihmistä, joka rupeaa opiskelemaan kansan varallisuutta. Hän pohtii sitä, että erilaisia keinoja, joilla niin kuin, pitäisi esimerkiksi kenties jopa kieltää liikemiesten keskenäiset kokoukset ja muut, koska hän katsoo, että heidän niin kuin poliittiset ehdotuksensa aina palvelee vain heidän niin kuin erityisintressejään, ei koskaan koko kansakunnan intressejä. Toivotaan, että liikemiehet on nykyään vähän parempia kuin se kuva, mikä Smith antaa 1700-luvun suurliikemiehistä. Tuosta voi vielä sanoa, että Suomessa minusta kyllä tilanne on aika säädellinen. Totta kai se on niin, että meillä on tapahtunut muutos siinä, että työnantajilla suurin on tänään paljon enemmän valtaa. Työväenliikkeellä on liikkeen heikko. Siksi se globalisaatio on luonut sen mahdollisuus yhdistyksellä ulkoistaa. En ole enää riippuvaisia siitä, mitä ammattiyhdistöliike Suomessa sanoo. Mutta eihän meillä minusta kuitenkaan
bisnes, totta kai ne vaikuttaa hallitukseen, niin luovat kanavan sekä ne kaikki on näkyviä, mutta ei se ole minusta sellainen, joka olisi todellinen uhka demokratia. Mutta Yhdysvalloissa on kyllä, että jos puhutaan vaikkapa suurten kansainvälisten pankkien toiminnasta, niin kyllä se lobbausaktiviteetti on aivan valtava. Ja kyllä niillä on, että se kyllä globaalisti on iso kysymys, mutta ehkä Suomi on tällainen linnunkoto vielä kuitenkin tässäkin asiassa. Joo, hei. Filip Hylfo, mä oon jatko-opiskelija Anttinin kauppakorkeakoululla. Mulla olisi kysymys läpinäkyvyydestä ja median roolista. Että millä tavalla koette, että jos oletetaan, että yritysjohtajien eettisellä käyttäytymisellä, että tämä on tärkeää, niin kuinka hyvin yleisöllä on näkyvyyttä siihen, miten yritysjohto tänä päivänä toimii? Että onko meillä median kautta tarpeeksi näkyvyyttä arvioida, toimiko yritysjohto eettisesti? Ei varmaan ole, ja media ehkä ei kaikilta osin tässä täytä tehtävänsä, mutta kyllä se on myöskin niin, että meillä ei ole valitettavasti sitä läpinäkyvyyttä riittävästi. Ja mä uskon, että siitä tulee lisää, että se, että nyt jotkut ihmiset ikään kuin tekee rikoksia sillä, että ne levittelee informaatiota ympäri maailmaa, on minusta tavallaan hyvä uutinen. Että meidän pitäisi saada läpinäkyvyyttä. Saksahan on ostanut muun muassa tietoja koskien näitä veroparatiiseja ja muuta, mikä on hämmästyttävää käyttäytymistä. Mutta miten olet, jos me saisimme, jos olisi tietoa siitä, mitä yritys tekee, mitä yritysjohto päättää, miten ne käyttää varoja, minne ne maksaa eroja, niin sitten voi luottaa, jos ei mediaan, niin ainakin tähän sosiaalisen mediaan. Kyllähän meillä on sellainen yhteiskunta tänään, että tämä tietoa leviää, se ihmisiä kiinnostaa, ja meillä on aktiivisia kansalaisjärjestöjä, ja kaikilla tällä on tavattoman suuri merkitys yritysten. Ne on varpaalla, ne pelkää, että ne brändi saa ikään kuin huonolta, ne saa huonon imagon, että ne maille tuhoutuu. Joten tätä kautta mä sanoisin, että mä en koskaan kuvitellut, että tällainen corporate social responsibility ja kansalaisjärjestöjen rooli voisi muodostua koimaa aina suhtautuu sen kyynisesti. Mutta kyllä tämä sosiaalinen media on minusta, se voi, jos vaan tulee lisää informaatiota läpinäkyvyyttä, jota voidaan tässä prosessissa hyödyntää, niin siitä voi olla suuri vaikutus. No, itse asiassa tässä tuli vaan mieleen, tuossa mainittu toi Milton Friedman, niin edes haastattelussa hän oli korostanut sitä, että yritysjohdolla, osakeyhtiöiden johtajilla on periaatteessa moraalinen velvollisuus ainoastaan osakkaitaan kohtaan, osakkeenomistajia kohtaan, niin se on moraalinen velvollisuus. Mutta sitten hän teki yhden täsmennyksen. Kyllä he on ihan moraalisesti oikeutettua näytellä yhteiskunnallisesti hyväksyttävää. Hän vertaa niin tuoda esiin sun luontoarvoja ja muuta tällaista. Että vertaa sitä niin kuin siihen, että autoja myydään vähäpukeisten naisten avulla. Että siinäkään juhlita ihmiskehon kauneutta, vaan halutaan myydä autoja. Se on samalla tavalla tällainen brändäys, jossa esiinnytään niin kuin moraalisesti hyväksyttävänä, niin se on hänestäkin aidosti taloudellisestikaan moraalisesti hyväksyttävää. Tämä on tietysti vähän pelottava ajatus. Vähän kyllistä. Joo, mä olisin ihan heittänyt vähän Sixtinille tämmöisen kysymyksen, että kun puhutaan tästä konvergenssista ja joka liittyy globalisaatioon, niin miten tämä pohjoismainen lintukoto ja amerikkalainen, niin kumpi siinä niin kuin lähestyy ja kuinka paljon toinen tuo siinä? Koska mä luulisin vaan, että kuitenkin me olemme niin Amerikka-vetoisia, ehkä ollaan Kiina-vetoisia niin kuin 20 vuoden kuluttua, mutta kuitenkin me ollaan kolmoskehän ulkopuolella Pohjoismaa. Eli mikä on meidän niin kuin positio tulevaisuudessa sinun näkökulman mukaan, koska kuitenkin tämä dynaamisuus, joka on Amerikan tai Yhdysvaltojen niin kuin suuri voima, niin perustuu aika pitkälle siitä, että ihmiset pakotetaan tekemään kahta työtä, jotta tulisi olla toimia. En mä varmaan osaa sitä ennustaa millään tavalla, että en mä tiedä. Mä toivoisin tietysti itse asiassa kyllä kuitenkin, että me voisimme sinänsä oppia jotain siitä, että meidänkin markkinatalous olisi vähän innovatiivisempi, uusiutumiskykyisempi. Ja ehkä myöskin, että meillä itsellämme olisi enemmän sellaista innostuneisuutta ja yrittäjyyttä, jota amerikkalaisilla on. Että sehän toi Jill Westeet, joka kerran heti yhteydellä keskustelun Pori Areenassa, niin sanoi, että Suomessa ihan nuoretkin ihmiset niin sanoo näin, että mä en ole mitään, mutta et ole säkään. Mutta taas Yhdysvalloissa ihmiset sanoo, että you're really, but so am I. Että joku sellainen kulttuuriero meillä ehkä on, eikä tämä on vähän liioittelua, mutta sanoisin kuitenkin, että kyllä meillä varmaan on sellaista oppimista. Mutta kyllä mä toivoisin, että ne omaksuisi paljon enemmän sitä hyvinvointivaltiota, jota meillä on. Kyllä minusta heidän terveydenhuoltojärjestelmä näihin päiviin asti on skandaali. Jos siellä 45 miljoonaa on kokonaan terveydenhuoltojärjestelmän ulkopuolella ja paljon muuta, niin tosiaan täytyy olla kahdessa työssä. Että
kysymys tässä olisi sinänsä molemminpuolisesti oppimista ja voisi ajatella, että olisi vetosanan vähentyminen, joka olisi ollut ihan aiheena, mutta en mä näe sitä välttämättä tapahtuvan. Kun lukee, mitä mieltä Amerikassa ollaan, heidän mielestään me ollaan sellaisessa sosialismissa, joka on kaikista pahinta, mitä maailma oli kuvittanut. Ne näkee meidän yhteiskunnan ja mä en sitä ymmärrä, mutta ei se ainakaan välttämättä tarkoita sitä, että me olisimme koneen voimassa, vaikka mä näin toivoisin. Tässä vaiheessa meidän aika alkaa olla niin lopussa, että me kiitämme vielä kerran molempia. Kiitos paljon.